Joo, otettepa tuossa pikku päivitys, niin tämmösen sain nyt, niin isänpäivä lahjas vähän etukäteen, niin tämähän on oikeesti kelluntapuku, tai se on niin kelluntapuku, mutta tuota, kun minä toivon talavessa lämmintä pukua, niin tämä mennään nyt talaven ja talavikalastukseen ja syksy ja kevät kylmmin, niin on nimittäin lämmin puku, kun käytin pieleen, eli se on Westinin tuommoinen Westinin puku. Ja tuota, sitten saan tuommoiset vielä ursusut, ei neopreenihanskat. Noille papassa se on kalastella ja pilkkiä sitten talve, että semmoisen on vaimo hommanen, ja sinä ostitko sinäkin? Sinäkinhän se ostit varmaan. Tuota, isänpäivähän on sitten sunnuntaina, niin laitetaan sitten, nyt ei kyllä pilikille piensä, että jos ajattelee, että avovesikas jatkuu vielä, niin näytti sulava sitten niin pois. Kerkesi se isäukko tuossa käyvä kerran pilikille, mutta tuota, itse en keriin. Mutta tämä puku vielä lähettää nyt syksyllä, kun jos avoveelle, niin laitetaan tämä Westinin puku vielä ja talavella kansanin piettää vielä, niin kylmä siinä ei ainakaan tule. Kyllähän se kelluttaa, mutta kyllä minä aion siinä liiviä pitää, paakuliiviä lisänä, että siihen kellunta ominaisuutta ei kannata niin paljon luottaa, että liivit minä pidän siinä silti, vaikka se on niin kelluntapuku. Mutta ei mitään näihin kuviin ja näihin tunnelle.